Sellaiset, mitkä on jäänyt parhaiten mieleen, on ne, mihin liittyy muut ihmiset, ne työkaverit. Kello oli niin kuin lähempänä 4 perjantaina ja yhtäkkiä sitten ne kaikki mun läheisimmät työkaverit paukahtaa sisään sinne. Sitten mä sain jonkun tommosen kruunun ja hunnun ja sitten kaikki tuli halaamaan ja hei, että nyt tästä alkaa sun niin kuin polttarit vol 1. Ja se semmoinen niin kuin tunne siitä, että välitetään, niin se on ollut itselle semmoinen tärkeä kokemus ja se, että se työpaikka myös elää mukana siinä omassa henkilökohtaisessa elämässä.